aurinkoista marraskuun aamupäivää, Pete. No kiitos Otto, oikein niin kuin kunnolla aurinkoista tässä on. Niin kuin, tekisi mieli kääntää pää koko ajan tuonne aurinkoon. Että mä sinänsä sanot, että pärjäätkö valon kanssa, mutta mä vähän kateellinen. Että... Kyllä mä koitan pärjätä. Joo, marraskuussa tekee mieli tuijotella kyllä vähäistä aurinkoa. Joo, ja tänään on toinen päivä putkeen jo, niin tämä on aika huikea juttu. Päästään nauttimaan valosta. Kyllä. Tarpeen on. Joo, milloin sä, Pete, kävit viimeksi ulkomaan matkalla? Ulkomaan matkalla me käytiin tuossa syksymällä Tallinnassa. Pari kuukautta sitten jotain semmoista. Joo, siitä on mullakin pari kuukautta nyt. Oltiin perheen kanssa Kroatiassa käymässä ja se itse asiassa sai mut pikkasen pohtimaan niin kuin tätä matkustamista. Koska kuitenkin niin kuin, se on ollut varmaankin keskeisin sisältö meikäläisen elämässä niin kuin aika suuren osan mun elämää. Reissujen tekeminen. Niin, reissujen tekeminen. Se oli ehkä semmoinen 10 vuoden jakso. Niin, tavallaan kaikki rahat, mitä saa, niin suoritavaa matkoihin. Joo. Joka kesä joku interrail-reissu Euroopassa, sitten Etelä-Amerikassa, Intiassa, missä nyt ikinä matkustikaan, mutta tavallaan se niin kuin fokus oli koko ajan siihen, että seuraava reissu. Jonnekin pitää päästä matkoille. Joo. Ja kyllä niin kuin ihan perheenkin tulemisen jälkeen, niin kyllä jonkin verran ennen kuin sitten pandemia pisti niin kuin breikin kaikelle. Ja itse asiassa tämä Kroatian reissu taisi olla meille niin kuin ensimmäinen useampaan vuoteen ulkomaan reissu, että sitten on tullut lähinnä reissattua tämä väli sitten kotimaassa. Mutta sama myös kotimaassa silleen, että jos mä mietin mun opiskeluaikoja, niin siis mä aina lähdin joka kerta, kun oli luentotaukoja, niin sitten pohjoiseen mökille yksikseni niin kuin tämmöiseen pieneen mökkeröön niin kuin oleilemaan. Ja kyllä siinäkin semmoista eksotiikkaa, mä tiedän sen tunteen, kun Länsi-Lappia ajelee siitä suurin piirtein jossain Ylitornion kohdilla. Alkaa se Tunturilappi. Niin me käytiin tosiaan siis niin kuin 200 kilsaa pohjoisemmassa viime viikonloppuna semmoisella pienellä viikonloppureissulla ja siellä oli lumikinoksia maassa, oli siis ollut lunta ja sulanut pois ja sekin jo tuntui siis matkalta, koska siinä vaan niin kuin olosuhde. Suomi on siitä hieno maa, että sun ei tarvitse varsinkin talvella, ja sun ei tarvitse hirveästi vaihtaa niin kuin maisemaa siitä kotiseudusta pois, niin siellä näyttää ihan erilaiselta ja siitä tulee kyllä heti semmoinen vähän tuulettunut fiilis. Joo, ja tämä on ollut tavallaan mulle oikeastaan melkein järkytys. Että mä oon huomannut, että joogaopinnoilla on selvästi ollut vaikutus siihen, että matkustelu ei enää ole mulle semmoinen niin kuin itsetarkoituksellinen juttu. On ihan selvää, että niin kuin, voi olla ihanaa, siis aivan mahtava Kroatian reissu, oli tosi kiva käydä ja taas niin kuin palautti mieleen sen, että onpa tosiaan kiva välillä käydä niin kuin ihan ulkomaillakin. Tai sitten kun käy ihan vaikka nyt Kuopiossa tullut käytyä, terveisiä sinne Kuopioon opettajan koulutusta pitämässä, niin kyllä siinä sitten on ollut semmoista eksotiikan tuntua ja on muistanut taas, että onpa kiva itse asiassa olla täälläkin, että Kuopiossakin siellä on aikaisemmin niin paljon käynyt, mutta niin kuin teini-ikäisenä, mutta nyt sitten harvemmin. Mutta se järkytys tulee ehkä siitä, että mulla ehkä aikaisemmin oli semmoinen ajatus siitä, että kaikki hauska tapahtuu jossain muualla. Että tavallaan on aina matkustettava jonnekin, ehkä merkityksen perässä jopa. Sitä etsitään sitä merkitystä niiltä matkoilta niin kuin hienojen elämysten kautta, vaikka rockfestareilla jonkun lemparibändin sen näkeminen tai jotkut upeat pienet elokuvafestivaalit jossain Rantakylässä Välimerellä tai mitäs, hautajaissaattuet Varanasissa tai nämähän on niin siis huikeita elämyksellisiä juttuja, jotka palauttaa tavallaan semmoisen niin kuin keskeisen ja merkityksellisen piiriin. Ruoho on vihreämpää. Niin, kyllä se siellä jotenkin, silloin se aina tuntui siltä, mutta ei tunnu enää. Ei tunnu enää. Et itse asiassa se on semmoinen mielenkiintoinen kehitys ainakin itsellä ollut. Että jotain on tasottunut siitä väliltä. Niin, tämä siis niinku ihan itse asiassa tämä kotipiiri täällä Sipoossa, niin joka aamu kun vaikka tuossa lapsia viedään päiväkotiin, niin kun katsoo noita peltomaisemia ja kauniita auringonnousuja, niin tulee semmoinen kiitollisuuden tunne siitä, että se merkitys on täällä. Ja itse asiassa jopa se on tullut niin lähelle, että mä oon ajatellut, että mä oon kääntänyt sen matkan sisäänpäin. Se merkitys on sisälläni, ei aina siellä jossain kaukomailla. Joo. Onko sulla ollut jotain tällaista kehitystä? Mä tiedän, siis säkin oot reissannut tosi paljon Rapakon takana ja vaikka mitä. Että... Joo, no ehkä mä oon enemmän reissannut, kyllä ne on ollut niinku Euroopan reissuja ja sitten jotain satunnaisia muutama jenkkeihin ja tonne
Aasiaan. Ja ne oli kyllä ihan siis, ne kyllä täytti sen vuoden. Et mulla oli joskus semmoinen vuosi, että niinku ihan siis skeittauksen perässä mä muistan, että mä kävin 10 eri maassa ja joissain maissa useamman kerran. Eli siinä on niinku käyty kyllä kerran kuussa sit tyyliin viikko tai joku lyhyempi tai joku reissu sit. Et se on ollut tosi hallitsevaa. Ja aina jonkun kuvausjuttujen perässä, aina sitä oli jotain materiaalia, oltiin haalimassa videoihin tai lehtiin ja sitten se tarkoittaa sitä, että sun pitää löytää jotain erilaisia töyssyjä ja pömpeleitä ja muita, mihin sen laudan kanssa sitten mennä kolistelemaan. Joo. Mutta jossain vaiheessa ne sitten tuntuu, että nyt on Euroopan takapihat nähty. Niin. Ei tämä ole niin olennaista. Mutta se niinku tyhjeni hiukkasen se niinku matkustelu, että se ei enää ollut ihan samanlaista. Joo, kyllä musta tuntuu, että kyllä se tarve niin kuin lähti jotenkin pois. Ja sitten mä luulen, että joo, kyllä siinä jotain kävi sitten tälleen paikallisesti. Ja paikallisesti ehkä ihan niin kuin itseni kanssa. Että nyt tuli sinne fiilis, että nyt pitäisi rakentaa jotain niin kuin tähän. Ja se on varmasti sitten ollut niitä aikoja, kun joogaopinnot alkoi, jotka sopi kuin nenäpäähän siihen, että nyt mä alan rakentaa tästä itselleni jotain. Eihän siinä vaiheessa oikein tiedä edes mihin. Tietyllä tavalla ei tiedä, mihin on sukeltamassa. Niin. Tietää ja ei tiedä, mutta kuitenkin. Ja sitten varmasti, mistä aikaisemminkin ollaan taidettu puhua, niin perheen perustaminen oli sitten yksi juttu, mikä tuli mun mielestä aika luontaisesti. Vielä sitten, että okei, että jos mä nyt on niinku paikalla ja mä rakennan tähän, niin hei, nyt tämä asia sopii tähän kuvioon, koska aikaisemmin se oli ihan absurdi asia, tai tuntuu, että se voisi olla jopa elämää haittaava tekijä silleen, että ei saa vapaasti juosta ympäri maailmaa. Joo, ja tämä onkin mielenkiintoinen just silleen ajatuksena. Ja niin kuin sieltä, kun mä muistelin itseäni sieltä matkusteluajalta niin kuin tähän päivään, että se semmoinen niin kuin arki ja elämä, mitä mä elän. No okei, on siinä puolella, mä olisin silloin varmaan, niin kuin, että sauna-isäntänä 20 vuoden päästä, niin ihan niin kuin oletettavissa, että kyllähän mä saunasta niin kuin dikkailen, että näin. Mutta siis yleisesti se niin kuin perheen ja oman tontin ja niin kuin yritysten niin kuin yrittäjänä toimimisen, tämmöisen niin kuin kombo, joka itse asiassa ei oikein mahdollista semmoisia niin kuin 3 kuukauden tai puolen vuoden reissuja niin kuin laisinkaan niin, että se on niin kuin aivan selvästi hyväksyttävää, että tämä ei ole niin kuin enää realiteetti. Mutta jos mä olisin katsonut sitä silloin 20 vuoden takaa, niin mä olisin silleen, että miksi mä oon tehnyt tämmöiset valinnat. Musta varmaan on aika vaikea ymmärtää itseäni, että niin kuin miksi mä oon jättänyt sen asian, minkä mä luulin silloin olevan niin kuin se kaikista keskeisin sisältöelämässä, matkustelu ja sitä kautta merkityksiä ja uuden oppiminen. Mutta tosiaan ehkä tämä on just mielenkiintoinen, koska mulla kanssa samanlaista matkustelu alkoi loppua siinä joogaopintojen myötä tai vähentyä huomattavasti niin kuin joogaopintojen myötä ja teki mieli niin kuin asettua aloilleen. Mutta silloin voisi sanoa, että niin kuin matka sisäänpäin alkoi sitten ihan toisella tavalla. Kyllä. Eli sitä on todella huomannut, että sitä on paljon tutkittavaa niin kuin omassa psyykkeessä esimerkiksi, omassa kehossa. Niin kuin ylipäänsä koko systeemin toiminnan niin kuin lainalaisuuksien ymmärtäminen, mutta myöskin kokemuksen myötä sen, että mitä sä opit niillä joogan työkaluilla itsestäsi. Niin kuin matkana se on jotain ihan muuta. Se on hurjempi matka kuin jopa mikään muu Intian tai Nepalin reissuista, koska se on tavallaan semmoinen niin kuin myöskin aika ikiaikainen teema, että kaikki ihmiset menee niin kuin kautta aikojen on mennyt tiettyjen vaiheiden niin kuin läpi. Ja ehkä se semmoinen niin kuin riitti on se, että missä vaiheessa matka kääntyy siitä, että matkustat muualle siihen, että matkustat itseesi ja sisällesi ja omaan niin kuin välittömään lähipiiriinsä. Kyllä. Ja se on intensiivinen matka, koska se on koko ajan läsnä. Jos sä lähdet Intiaan, niin se on vaan se X aika. Niin. Viisumi menee umpeen. Pitää tulla takaisin, mutta tässä ei paljon viisumia kysellä. Joo, kyllä. Just näin, ja se ei tyhjene. No siinä mielessä muistuttaa Intiaa, että siellä voi reissata niin, sen 100 vuotta ja kyllä. Ei tyhjene. Joo. Mutta se on tavallaan, kun aika paljon puhutaan sitä, että lähdetään niin kuin jollekin matkalle. Mekin ollaan ehkä niin kuin puhuttu vaikka meidän opettajan koulutuksesta, että nyt lähdetään tämmöiselle tietylle matkalle. Ja se on itse asiassa, mä sanoisin, että jopa enemmän kuin vertauskuva. Ja se liittyy siihen merkitykseen. Se, että onko merkitys, pitääkö se hakea muualta, vai löytyykö se meidän sisältä.
Ja tämä on tavallaan se, mitä jooga parhaimmillaan voi paljastaa, on se, että joo, totta kai voi matkustaa ja se on upeata ja niin kuin parhaimmillaan niin kuin tosi elämyksellistä ja palauttavaa ja kaikkea tätä. Ja opettavaista ainakin niin kuin tulee kyllä ensimmäisenä itselleen mieleen. Joo, mutta se ei tavallaan ole se merkityksen lähde, vaan se merkityksen lähde, sitä ei tarvitse hakea just mistään. Et sitähän me oikeastaan tarvitaan, että matkalle lähteminen, niin kuin vaikka joogaopintojen muodossa on sitä, että se mitä hait matkustelulla aikaisemmin, tarvitaan mahdollisuus sille, että se voisi löytyä tosiaan siinä polkua tarpoessa sitten ihan siitä tosiaan omasta elämästä. Tässä ja nyt. Niin, tässä ja nyt, kyllä. Ja tästä järkytyksestä toivottua, niin siis kyllähän niin kuin erityisesti niin kuin viimeiset vuodet, kun on ollut erityisen niin kuin paikallaan tässä oman kodin ympäristössä ja näin, niin kyllä sitä on mahtavalla tavalla oppinut kultivoimaan. Ja sitä, että miten niin kuin istuessa omalla niin kuin takaterassilla voi sulkea silmät ja niin kuin vaan ottaa sisään sitä matkaa, mikä on tämmöinen hyvin arkinen elämä. Mutta todella niin kuin, ja nauttia siitä ja saada siitä niin kuin syvää semmoista merkityksellisyyden tunnetta. Kyllä. Sulla on tässä muutenkin hienot puitteet. Siis kotipiirissä matkailu ihan miettii vaan upeaa savusaunaa, joka niin, tuolla. Joka, niin kuin, olen kyllä onnekas, myönnetään. Kyllä, että hyvin olet kyllä hoitanut hommat, että tollainen löytyy tosta. Mutta mä kyllä sanoisin, että siis kaikilla, joilla on mahdollisuus päästä, sullakinhan on oma niin kuin sisäsauna ja näin, kyllä. Niin kuin silleen, että jos miettii sitten taas sitä, että kuitenkin se, mikä mahdollistaa sen, että esimerkiksi niin kuin pitää tällaista omaa arkeansa niin kuin huikaisevana matkana, niin kuin silleen, että jos on oikein niin kuin semmoinen merkityksen täyteinen päivä, niin se parhaana matkana ikinä niin kuin todella niin kuin suorastaan tuntee sen kohinan siinä arjessaan, niin mikä siihen auttaa, että sä teet tavallaan semmoisen tietyn siirtymisriitin siitä, että sä niin kuin matkustelet muualle siihen, että sä matkustelet siellä sun jokapäiväisessä elämässä, niin siihen taas sitten auttaa niin kuin rituaalit. Tietenkin asanaharjoitus, kuten ollaan monta kertaa sanottu, on yksi rituaali ja muut joogan työkalut, mutta sauna voi olla se rituaalipaikka. Ja monet suomalaista sanoo just sitä, että on vaikka kiireinen työ, kiireinen perhearki ja näin, mutta sitten kun pääsee sinne saunan lauteelle, kaataa ne ekat löylyt, niin sitä on tavallaan toisessa paikassa. Eli sä matkustat sen sun niin kotitemppelisi avulla paikkaan, jossa voi vaan olla. Että ei tarvitse olla jatkuvasti niin kuin katse jonnekin suunnattuna jonnekin niin kuin kaukaisuuteen, vaan vain olla. Kyllä. Eli tässä niin kuin tämän matkustelun kohteen siirtämisessä on kyllä paljon niin kuin työkaluja, mitkä voi auttaa siinä itse kutakin, ja epäilemättä sauna on yksi näistä. Joo, ehdottomasti. Mä just itse asiassa puolisoni kanssa juteltiin tuossa, edellispäivä juteltiin saunasta, että miten tärkeää on se, että vaikka olisi illalla about kuin ryytynyt, niin miten tärkeää on se, että ei päästä, tai niin kuin keksii kaikki mahdolliset keinot, ettei anna niiden tekosyyden tulla, etteikö lämmittäisi sitä saunaa, koska meillä oli just pitkä päivä ja molemmat oli ihan silmät ristissä jo tyyli alkuillasta, mutta sitten kuitenkin, että lämmitetään sauna ja laitetaan nämä asiat kivasti ja sitten sieltä löylyn keskeltä vaan todettiin, niin kuin, että että kylläpä kannatti. Niin. Se on aina se fiilis. Käytiin se siirtymä ja oikein niin kuin makusteltiin sitä ja fiilisteltiin jopa sitä, että vau, että on tämmöinen sisäsauna. Että mietipä, jos meillä olisi niin kuin ulkosauna, niin ei olisi ehkä näin väsyneenä tullut lähettyä laittamaan tulia sinne ja näin poispäin. Mutta sitten mä jäin fiilistelemään sitä, että ai että kun sitten olisikin se ulkosauna ja virittäisi itsensä siihen taajuudelle, että vaikka niin kuin reporampana menisikin sinne ilman mitään tekosyitä laittamaan sen ulkosaunan tulet ja ne odotukset ja näin poispäin. Ja. Niin voi että sitä tunnetta sit, kun on siellä löylyissä, että sä oot nähnyt sen vähän isomman vaivan. Joo, kyllä. Niin kuin vaivan päälle. Ennen niin kuin yhden kummun yli ja sitten loppuiltaankin mukavaa, helppoa laskuttaa. Joo, ja siis meillähän on sisäsauna, mutta myöskin tuo savusauna, niin kuin, se on siinä vähän niin kuin ollut monesti talvella vähän niin kuin 50-50. Niin, siellä olisi vielä savusaunassa löylyjä, mutta kun siellä on 20 astetta pakkasta, sun pitää kävellä sen pihan läpi ja niin kuin näin, niin siellä on liukasta ja muuta. Pitäisikö kuitenkin laittaa se sisäsauna? Mutta kyllä sitten niin kuin se on vaan se juttu, että vaikka on se 20 astetta pakkasta, kun sä viimein pääset sinne, niin juuri näin, että se on sitten, että kyllä
kyllä todella kannatti. Ja itse asiassa tästä mä ehkä haluaisinkin yrittää vetää tämmöisen toisen yhtäläisyyden, koska matkustellessahan mä oon huomannut sen, että se on hyvin tyypillistä, että kun sä oot siellä matkalla, niin väsyttää ihan hirveästi. Koska sulla on ne matkat siihen, sä nukut vieressä paikassa, todennäköisesti nukkuu huonosti, tässä tapauksessa vielä lapsia, jotka saattaa herättää aikaisin aamulla ja kaikkea tällaista. Kaikki tapahtuu vähän omituisiin aikoihin ja omituisilla laitteilla ja kaikki siirtymät, ainakin itse on ihan niin kuin aina siirtymät jännittää. Joo, kaikki niin tämä, kyllä. Siinä on kunnon kippu. Osunko tuohon bussiin, röstääkö taksikuski, just mitä ikinä. Mitä kaikkea, ja näitähän on siis tapahtunut. Joo. Tulenko huijatuksi eeppisesti. Niin, kyllä. Mutta mutta sitä ei muista jälkeenpäin. Tai mä en ainakaan muista. Mä en muista sitä väsymystä ikinä. Mä vaan muistan ne elämykset. Joo, kyllä. Ja sitten taas tässä saunassa matkustelussa tai joogamatolla matkustelussa, että jos mä katson niin kuin vaikka edellistä 10 vuotta joogan tai saunan parissa, niin en mä muista niitä hetkiä, kun on ollut huono sauna tai huono joogaharjoitus. Niitä on ollut, mä tiedän, että niitä on ollut. Mulla on hirveän suuria vaikeuksia muistaa niitä. Eli niin kuin ehkä matkustelun yksi semmoinen määritelmä on se, että se jättää hyvät muistot. Tavallaan siis niin kuin hyvän matkustelun. Että jos huomaa, että matkustelusta jää huonot muistot, niin siis on se nyt aika vaikeaa niin kuin saada motivaatiota sitten tehdä sitä uudestaan. Seuraavaa, niin eli että esimerkiksi jos sauna on sulle aina nihkeä ja huono kokemus, niin että sä sitten sauno. Tai jos aina kun sä matkustat, niin se on yhtä tuskaa alusta loppuun, niin että sä sitten matkusta. Eli tämä on ehkä se, mikä tekee matkasta niin kuin menemisen arvoisen. Että vaikka siinä on vaikeita hetkiä, niin ne positiiviset jutut on lopulta se, mikä jää mieleen. Aina sen. Kyllä. Joo. Ja silleen kun miettii, että miten vaikka tuommoista, mä mietin esimerkiksi sitä Kroatian reissua, niin, tai edellistä savusauna kertaa, niin mulla tulee semmoinen vähän niin kuin lämpöinen fiilis. Mä oon silleen, että joo, olipa tosi ihanaa. Silleen niin kuin, vähän niin kuin olisi semmoinen joku mökki tuolla metsän keskellä. Sitten tietää, että siellä se on se edellinen matka, mitä voi muistella ja pohdiskella ja olipas se ihanaa. Niin ehkä tästä syystä mä luulen, että asettuu uuteen kontekstiin myös tämä niin kuin aika yleinenkin asiantuntijoiden ohje. Että sen sijaan, että ottaa kerran vuodessa 1,5 kuukautta lomaa, niin ottaa niin kuin pitkiä viikonloppuja tasaisesti ympäri vuoden. Joo. Eli mä muistan lukeneeni jonkun semmoisen niin kuin tutkimuksen tai selvityksen tai mitä lie, missä niin kuin huomattiin, että se siihen työkuormitukseen palaa ihan samalla tavalla. Niin. Olet sä ollut sitten 1,5 lomajaksosta tästä joo, just niin lomassa me puhuttiinkin tästä. Joo. Eli siksi just tämä niin kuin rytmittäminen. Niin sitten sulla on paljon niitä hetkiä, mitä sä voit muistella silloin, kun on tätä marraskuun niin kuin kylmyyttä ja loskaa ja mitä ikinä. Niin muistella, että niin tosiaan oltiin siellä pikkuhotellilomalla ja joo, tossakin mä kävin siellä mökkeröllä ja olihan tosiaan se muutaman päivän niin kuin ulkomaan reissukin, jossa kävi jossain just Tallinnassa. Ja toinen juttu, että kun katsoo eteenpäin, että se seuraava on tulossa. Niin. Mutta tämä kuulostaa aika arvokkaalta tommoselta, koska meidän kokemushan aina niin kuin kirjoittautuu niin kuin tapahtumien perusteella ja tietenkin odotusten perusteella ja näin poispäin. Toihan kuulostaa niin kuin hyvin fiksulta tavalta ylipäätään niin kuin kirjoittaa meidän kokemusta vähän positiivisempaan suuntaan sillä, että sulla on. Joo, ja siis ja tässä tavallaan sitten, jos otetaan joogan kontekstiin tämä, niin se, mitä me ollaan sanottu yleisesti aina alusta lähtien, on ollut se, että kun tekee edes jotain, niin kuin joogaharjoitusta vaikka joka päivä, niin siinäkin on se, että jos sulla on aamulla joku niin kuin semmoinen, mistä tulee erityisen hyvä olo, niin kuin just joku dandat tai pieni asana-harjoitus, danda flow tai pranayamat tai jotain tällaista, niin sen päivänkin aikana sä voi muistella sitä aamua, jos on vaikka tämmöistä perhearkea, niin että herää pikkasen aikaisemmin kuin lapset ja tekee se oma juttu. Se on hiljaista, ehkä pimeää. Sä oot ihan yksin sun oman harjoituksesi kanssa ja tietyllä tavalla niin kuin matkalla sisimpään. Niin se koko päivän ajan voi muistella sitä, jos on niin kuin rankka ja tiukka päivä edessä. Niin muistella, että olipas se aamu. Se kyllä todella niin kuin käynnisti aamun just oikein. Eli se voi olla niin kuin jokapäiväistä matkustelua sen oman harjoituksen parissa. Ja tietenkin se voi olla niin, että aamulla sulla on se aamuharjoitus ja sä päätät illalla saunaan päiväsi. Eli se on niin kuin se aamusta ja illasta. Sitten kun sä aamulla heräät, sä saat muistella sitä edellisen illan saunaa. Olipa ihanaa ennen nukkumaan käydä saunassa. Joo, toi on siis ihan äärimmäisen tärkeää, että sulla on tommosia niin kuin mä sanoisin, terveellisiä juttuja, kiintopisteitä päivässä, koska arki on tosi vauhdikasta ja pitää, ainakin omassa arjessa pitää yleensä lyhyessä
muutaman tunnin aikana pitää tehdä ihan hurjasti asioita, tai sitten siihen sisältyy eri siirtymiä tai muita, mitkä on aina mun silleen tavallaan verottavia. Mutta olen kyllä huomannut tosiaan, että jos on niin kuin aamu- ja iltaharjoitus kunnossa, että voi irrottaa niitä niin kuin itselleen tärkeitä hetkiä tai niin, asettaa sinne aamuun ja iltaan, niin joo, ne kiintopisteet kyllä auttaa sua taivaltamaan, että siinä välillä voi olla oikeastaan ihan mitä vaan, jos sä voit niin kuin aloittaa ja lopettaa ikään kuin tyyneydestä, voisiko näin sanoa. Joo, ja siis kun tähän on tietenkin jokaiselle se oma juttu, että sillä, että on tietenkin tämmöisiä niin kuin täsmätyökaluja, johon liittyy tämmöistä niin kuin myöskin niin kuin sanoisinko rituaali, näkökulmaa. Sauna ja hyvä asanaharjoitus niin kuin erottuu edukseen just tässä näkökulmassa, että ne on niin kuin useimmiten vie meitä niin kuin erityisen niin kuin autuaaseen paikkaan. Mutta sitten kun meillä on meidän omat harrastukset ja se, että tiedään esimerkiksi tämmöisiä neuloholisteja, jotka neuloo kaikenlaista ja niin aina kun pystyy, niin se, että jos on joku erityisen rakas projekti, että sitten kun vaikka lapset nukkuu tai muuten on illalla semmoinen rauhallinen hetki, että katsoo vähän televisiota ja neuloo siinä samalla, niin se on silleen, että sekin voi olla se, mihin sitten palaa, että olipa niin mahtavaa, kun sain sitä eteenpäin sitä työtä ton verran eilettäin. Kyllä. Mielenkiintoista muuten se, että englannista, jos meillä on sana matka, niin englanniksi vastaava sana voisi sanoa, että se on journey. Journey, osaanko mä lausua sitä oikein ehkä. Mutta se tulee siis ranskalaisesta sanasta, joka viittaa niin kuin johonkin päivän mittaiseen. Aivan. Se on ihan hauska tähän yhteys, mitä me äsken juteltiin. Sitten mä nopeasti tuossa googlailin ennen kuin tähän tulin, niin suomalainen sana matka, vitsi kun mä en muista nyt, se oli joku matko tai joku vastaava se alkuperäinen, niin sen saamelainen vastaavuus on tämmöinen niin kuin kapea maa-alue tai kannas, mikä on niin kuin vesien välillä. Joo, eli niin kuin, kyllä. että sulla on ne tyynet ja sitten sulla on se, mitä siinä välillä tapahtuu. Joo, kyllä. Hauskoja ajatuksia, koska mä luulen, että ne just viittaa johonkin, niin kuin alun perin on viitannut johonkin niin kuin päivämatka jonnekin, että silleen, että sä niin kuin oikeasti siirryt niin kuin paikasta toiseen. Että se on erilaista tavallaan siellä kuin missä siellä omassa niin kuin kotipiirissä. Kyllä. Ja ehkä se erilaisuus onkin just se, mikä yhdistää näitä meidänkin niin kuin ulkomaanmatkoja ja sisäisiä matkoja. Että se on jotenkin erilaista kuin se, mitä sä teet, niin kuin sanotaan 90% ajastas. Eli on siinä myöskin se viehätys siitä, että se on itse asiassa se ruoho vihreämpää. Niin, kyllä, se on erilaista, se voi olla vihreämpää toisella puolen. Mutta se, mitä olen huomannut niin kuin tämmöisistä todella laadukkaista matkailuista, mitä ne mahdollistaa on se, että se arki on myös sitten ihan toisenlaista. Niin. Siis tuut sieltä matkalta, oli se lyhyempi tai pidempi, niin tuntuu taas ihan toisella tavalla, että se arki on merkityksellistä, kun on päässyt hetkeksi pois. Jos kaikki on semmoista niin kuin aivan oikeasti hirveätä kamppailua ja taistelua joka päivä, niin on tosi tärkeää, että niin kuin just päästään siitä irti ja on jossain hyvin erilaisessa tilassa. Ulkomailla, kotimaassa, joogamatolla, saunassa, mikä ikinä se on. Kävelylenkillä, metsässä voi olla jotain. Tämä on jotain, missä ei saa antaa niin kuin tekosyyden tulla esteeksi. Se keino kyllä löytyy ja yleensä aika läheltäkin vielä. Joo, kyllä. Mutta sitten tietenkin niin kuin on erotettavissa myöskin se, että jotkut tämmöiset, niin kuin joku tämmöinen haluaa poistua, jos se on vaan se, että mä haluan pois, niin siinä on iso riski, että sitten, no esimerkiksi silleen, että alkoholi on niin kuin tapa matkailla sinänsä, tai no en mä tiedä, ehkä sitäkin, mutta siis niin kuin poistua sitä arjesta. Mutta kuinka niin kuin hyvä se on siinä, että se oikeasti vie sut parempaan paikkaan. Ja sä voit jälkeenpäin muistella sitä, että olipa se, no ehkä jossain tapauksessa voi ollakin, niin kuin tämmöinen ryydittäjä, who knows. Mutta yleisesti niin kuin se on vähän ehkä huono tai niin kuin heikohko työkalu. Ja ylipäätänsä ehkä sitten tämmöiset niin kuin aineelliset matkat. Se on niin kuin heikohko työkalu. Ja tässä niin kuin ehkä on parempi vaan tunnustaa itsellensä se, että mitä mä todella rakastan. Että mikä voi olla semmoinen juttu esimerkiksi, mitä sillä matkalla mahdollistuu, mikä ei mahdollistu arjessa. Ja että se on se, minkä antaa vaikuttaa itsensä ja minkä haluaa rytmittää tavallaan tämmöiseen niin kuin vuoden arkeen. Ja tosiaan se journey tai itse asiassa sana travel on myös tosi mielenkiintoista, koska siinä on se traverse, niin kuin alku, niin kuin traverse on siis niin kuin ylittää jokin ja travel on taas niin kuin siirtyä johonkin, eli sä teet semmoisen tietynlaisen siirtymän
Ja tässä matkasanassa taas sitten se, että siirtymä tarkoittaa sitä, että sinne on päivän matka tai jotain tällaista. Mutta tässä on tosiaan se, että ei voi olla yhtä niin kuin tarkkaan sanottua tapaa, että mikä on jokaiselle se tapa niin kuin olla jossain muualla. Melkein tekisi mieli sanoa, että tämäkin on vähän, no ehkä mä hain sanoja tässä, mutta että se ei ole, että sen hyödyt, sen positiiviset puolet niin kuin ylittää sen negatiiviset puolet. Eli esimerkki, se voi olla siis myöskin niin kuin Netflixin katsominen. Sekin on, sä katsot jotain meksikolaista sarjaa ja sä siirryt tuonne jonnekin ihan muualle. Ja se on se, millä sä nollaat ne päivän rasitteet. Ja seuraavana päivänä sä mietit, että olipa se TV-sarja niin siistiä, niin kuin näin poispäin. Eli siinäkin, okei, sä katsot sitä puoleen yöhön ja sitten se on ehkä seuraavana aamuna vähän väsyttää. Mutta silti sä ehkä seuraavana päivänä, no oli se kyllä sen arvosta, että kyllä mä ehkä silti haluan tehdä. Mutta sitten taas, jos sä lähdet kapakkaan joka ilta, niin seuraavana aamuna on vähän silleen, että no oliko se sen arvosta, että kannattiko matkustella tällä tavalla. Kyllä. Ja tämä voi olla semmoinen indeksi, että mitä korkeampi on se, että seuraavana päivänä sitten oli kyllä sen arvosta. Niin kuin, että asanaharjoituksesta esimerkiksi aina. Joka ikinen kerta mulla on tullut sen fiilistä, onneksi tein. Niin se voi olla se, että ehkä niin kuin mennä just sitä. Se voi olla signaali, jota kohti mennä siinä, millä tavalla matkustelee. Joo. Yksi kriteeri tuli mieleen tavallaan, että jos mietitään oikein joogisesti, että miten meidän kokemus muodostuu, että se ikään kuin suodattuu kaikkeen meidän aistin läpi, annetaan 5 elementtiä. Niin musta tuntuu, että jos se Netflixi ei ehkä kosketa ikään kuin niitä kaikkia, se koskettaa osaa. Mutta sitten jos sä meet vaikka lähijärvelle ja upottaudut marraskuisena aamuna tai iltana vaikka sinne veteen, niin se varmasti koskettaa niin kuin aivan kaikkia. Ihan vaan tarkoitan, koko olemusta. Niin, sitä mä vaan mietin, että tavallaan, että mikä on tavallaan hyvä tapa uudelleen kirjoittaa se kokemus. Vähän niin kuin nollata tai näin poispäin. Asanaharjoitus on parhaimmillaan sitä, että sä vähän niin kuin nollaat sen kokemuksen. Niin. Annat sen ikään kuin rakentua uudestaan. Että se on niin kuin se matka. Että sä oot niin kuin pysäyttänyt ikään kuin liikkeen, mitä tapahtuu, ja annat sen liikkeen muodostua uudestaan. Vähän niin kuin puhtaalta pöydältä. Totta, joo, ja tuo liikkeen pysähtyminen, se on itse asiassa tosi mielenkiintoinen näkökulma, koska se itse asiassa vähän niin kuin yhdistää näitä kaikkia, mitä me ollaan tähän mennessä puhuttu. Niin, saunan, vaikka kylmäaltistuksen. Niin, joo, että se on jotain sellaista, että se on itse asiassa se on tavallaan radikaali matka. Silleen, että se oikeasti, koska siis jos me lähdetään ulkomaille esimerkiksi, niin kyllähän meidän älypuhelimet kulkee mukana. Itsellä esimerkiksi työt kulkee mukana, aina läppärit lähtee mukaan ja näin. Ja silleen onhan siellä ne tietyt niin kuin arkirutiinit myös niin kuin perheenkin kanssa ja näin. Mutta mitään tätä ei ole siellä, missä ne niin kuin sisäiset matkat niin kuin tapahtuu. Eli se on ehkä semmoinen niin kuin keskeinen ero, että kuinka niin kuin perusteellisesti voi irrottautua siitä arjestaan. Ja yksi ihan tosiaan, nyt kun tuli mainittua tuo, niin ihan tärkeä pointti on se, että onko kriteerinä esimerkiksi se, että hyvä matka on sellainen, jossa puhelin ei kulje mukana. Eli semmoinen, mikä pitää meidät keskeisimmällä mahdollisella tavalla liikenteessä. Puhelimessa aina tapahtuu siis jotain. Että sä ootkin semmoisella matkalla, missä se näkökulma ei ole mukana. Eli onko se itse asiassa niin kuin määritelmä semmoiselle aidolle niin kuin matkailulle tai niin kuin todelliselle matkailulle, joka tekee näitä juttuja, mistä me ollaan puhuttu. Mitä sä oot mieltä? No kuulostaa kyllä ihan järkevältä. Pitää ehkä vähän makustella vielä, mutta miksei? Joo, koska kyllä siinä on, niin kuin miettii tähän, me eletään tämän kaiken informaation ja sen keskellä, että sä oot jatkuvasti tavoitettavissa mitä erikoisempia reittejä, tekstitse, puhelimitse, ääniviestitse, kyllä. joka kuulostaa kyllä ihan silleen pähkähullulta. Mutta jos sä sen eliminoit pois joskus aikaa, niin kyllä varmasti niin kuin on tilaa jollekin muulle, mikä ei tapahdu. Silloin kun sä oot ikään kuin semmoisen tietynlaisen hälyn keskellä. Joo, ja tuonkin heti tulee tämmöisiä muutamia mielenkiintoisia sanoja, mihin tekee meille tarttua. Mutta se on tuo, ja just tuo tila, että sä niin kuin avaat sinne arjen keskelle semmoisen pienen tilan, jossa sua ei häiritä. Jossa tavallaan sä teet just sitä, mikä on sulle sitä merkityksellisintä ja tärkeää. Kyllä. Ja silloin tosiaan sitä ei sotke joku semmoinen asia kuin puhelin tai
arkihuolet. Tämän takia esimerkiksi niin kuin mä ajattelen sen niin, että no, tietenkin asanaharjoituksen aikana puhelin on pois. Ei silloin, niin kuin, se on heti asanaharjoitus pilalla, jos onnistuu joku sua häiritsemään. Kyllä. Joka tunnin ohjaaminen on muuten mahtavaa myös siitä suhteesta, että se on yksi harvoja työtehtäviä, missä sun ei tarvitse multitaskata. Sulla ei ole se puhelin, läppäri ja joku juttu. Totta. Siinä on fokus on selkeä. Mutta silleen, niin. Mutta sitten myöskin saunassa, niinku, ja siis semmoisiakin, että saunassahan on monesti, niinku, että useimmat ei ole yksin, mä oon usein yksin myös saunassa, mutta silloin kun ollaan seurassa, niin sekin on tavallaan semmoinen, eihän sinne ensinnäkin kukaan tuo puhelinta. Mutta itse asiassa harva tuo myöskään vaikka riitoja saunaan. Sekin on tosi mielenkiintoinen, että sauna on aika harvinaista, että siellä kuitenkaan, niinku, sinne alkaa molemmilla tulla vähän tukalat fiilikset, jos saunassa riitelee tai jotain tällaista. Et sekin on, se on semmoinen tietty arjesta, niinku, ei irrallinen, kyllähän siellä saattaa arkijuttuja puhua, mutta sävy saattaa esimerkiksi olla ihan erilainen kuin muualla. Eli tavallaan just tämän liittäisin ehkä vielä tähän. Että ne semmoiset niin kuin matkailukokemukset on niitä, missä molemmilla kaikilla osallistujilla on tietynlainen niin kuin erilainen mielentila. Eli se mielentila myös muuttuu siinä. Kyllä, ja sitten sauna ja ehkä tietyllä tavalla matkoillakin. Saunassa me ollaan alastomia, matkoilla me yleensä törmätään tuntemattomiin ihmisiin, eli tietyllä tavalla semmoiset niin kuin tietyt roolit ja roolitukset ei ole siinä. Kyllä. Joka tekee aina vuorovaikutuksesta erilaista, kun ei olla tuollaisten oletusten keskellä. No niin, ja nyt mä luulen, että me päästiin ytimeen. Tosi hyvä tuo rooli, eli identiteetti. Niin. Matkailu on mun elämässä esimerkiksi ollut aina sitä, että se on vienyt mua lähemmäksi kohti mun todellista identiteettiä. Aluksi kompensoiden ulkomaan matkoilla, että se identiteetti ei selvästi ole täällä, mun opiskelijan arjessa tai jotain, se on siellä. Mutta sitten sitä myöten, kun harjoitukset ja tämmöiset niin erityisesti rituaaliin liittyvät harjoitukset on tullut mukaan, niin on valinnut myöskin se, että se identiteetti ei ole siellä kaukana. Eikä se välttämättä, siis se voi olla, että tavallaan se näkyy arjessa, mutta arki on roolien täyttämää. Eli se oikea identiteetti on siellä, missä ei ole rooleja. Siellä voi matkustella vapaasti siksi, että ei ole rooliensa vanki. Mitä sä olisit mieltä? Nyt päästiinkö me niin kuin lähemmäs? Päästiin. Todella. Tämäkö se matka on? Kyllä. Kyllä mä voisin ton allekirjoittaa. Musta toi kuulostaa hyvin järkeenkäyvältä. Joo. Matka sisimpään on matka identiteettiimme. Niin, kyllä. Roolien tiputtamista, turhan tiputtamista. Kyllä. Joo. No sehän on aina keveetä, kun ei tarvitse kantaa mitään turhaa mukana. Nimenomaan. Ja siis vaikka olisikin hyödyllisiä rooleja, niin ne on väsyttäviä. Ne voi olla väsyttäviä ainakin. Joo, ja kaikista rooleista voi irrottautua silloin tällä. Kyllä. Kannattaa kokeilla. Se voi olla hyvin virkistävää. Sitten se voi olla se rooli kivempi ottaakin takaisin taas seuraavan kerran, kun sua tarvitaan siinä roolissa. Ehdottomasti. Sen on huomannut niin kuin sekä työ että muissa rooleissa, että jos on pikkasen breikkiä, niin aivan mahtavaa. No, mutta siinä tulee taas se tila. Niin. Sä voit vähän arvioida sitä sun roolia. Ja niin, no, stressi vie meidät aina semmoiseen putkinäköisyyteen, ja sit sä oot siellä putkessa hirveän hälyn keskellä, niin eihän siinä nyt mitään tapahdu. Pitää saada putki pois ja häly pois ja tilaa, niin alkaa tapahtumaan jotain aitoja asioita. Näin on. No joo, tämä oli mielenkiintoinen näkökulma tähän. Kyllä, tämä oli tämmöinen kaivautuva jakso tällä kertaa. Tällä kertaa kaivauduttiin, joo. Joo, kyllä. Ja nyt toi aurinkokin sopivasti, meni just puun taakse, ei tarvitse siristellä enää. Joo, aurinko matkasi hiukan korkeammalle tällä tontilla. Eiköhän laiteta pillit pussiin tältä kertaa. Tämä oli mahtava keskustelu. Joo, oli hieno keskustelu. Hyvä. Kiitos Pete. Kiitos Otto.